Ja nyt alko. Räkö. Ota umpe. Mitkä asiat sulla on? Umppi on hyvä. Hei oota, mä oon taas takana. Joo. Kui toi on noin pieni? Näkyykö sulle, se on noin pieni? Sen mä tiiä. Katso sit videolta. Musta näkyy ihan tommoset tosi pikkusen eikö neljän vaan. Missä sä oot siellä? Vittu, mulla on joku umppi. Varo. Hei, varo, sieltä tulee, mä näin. Meni jo. Ui saat. Vittu, siinä oli porukkaa. Hyvä sä tapat ne. Ne on saunas. Saunas? Missä sauna on? Ai jaa. Oi saatana. Tuolla on hyvä kämppä. Sieltä sauna sit tappaa. Mäkin otan tuon aseen, kun on aika herkullinen. Hirkullinen ase. Rano pois osta. Rano. Mä tuun tähän samaan paikkaan, missä sä olit äsken. Hei, mä oon täällä, kato. Vittu, mun spray on oikeesti hyvälaatuna. Kun saatana. Kuolen. Mulla olisi 90 HP. No, älä mene kuolemaan. Me ollaan ainoa, te kun ei olla. Joo, se ettei, kun me kyllä kuollaan. No niin, mennään saunaa. Mennään saunaa lämmittelee, hussoa. Se on rikottu se ovi sieltä. Ei te naatte. No. Hyvä, en menettänyt mun dessua, ihanaa. Mä ostan naatin. Mä menen heittäisin tästä näitten basa. Mä oon taas täällä, meidän kämppimispaikassa. Joo, vittu, mä tein jokin hittejä. 5. Mun naatella. Tuli just mieleen, että mun mikki on ihan mun suussa. Ne vois nostaa vähän ylemmäksi. Siis sun viime, tai siin Left 4D, niin siinä mä katsoin sen, niin se kuuluu vähän oudosti ääni. Niin, koska mulla on tällä 10 € heitset. Ja tää mikki on saatanan pitkä. Mä en tiedä mihin mä laitan sen. Pidetään tossa. Jaksaaks kämppii? Jaksaa. Okei. Okay. Käykö, että mä uppaan tän videon vaikka huomenna sitten. Okei. Okay. Jos mä kuvaan siellä se 15 minuutin video. Okei. Okay. Kuvaaks sä vielä muuta? Joo, kuvaa. Vittu, tää auto on oikeesti eeppinen tässä. Vielä kun pääsit tänne sisään. Ei. Granaatti. Ui saatana, siellä porukkaa. Ui saatana. Vittu, mä kuolin. Kasa paskaa. Kato, kuka muiden tappo. Kasa paskaa. Kasa paska. Valle tuli pelaa tänne, ihanaa. Pro Hotel, lolhy helvetti. Pro Hotel. No niin, Valle oli siellä admin. Valle tuli pelaa tänne. Ai se? Jaa, joo, kyllä mäkin sen tunnen. Sit. Onks se muka se just? Joo, se on se aika. Onks se tossa? Tuu taas kämppää. Vai mihin se meni? Joo, mä oon tässä kämppää. Tää samas, missä kuoltiin. Takanas. Autolla. Eeppisellä autolla. Vähän siististä täällä pääsis ajamaan. Kato, tossa on jonkun kädenjälki. Ui helvetti. Ui saatana, sieltä tulee. Me kuollaan.
Me kuolla. Me ollaan ainut. Nyt tounataan. Oi, sieltä tulee! Vittu. Mennään. No saunassa. Vittu, me ollaan ainut. Juu, saatana. Vittu! Mä vaan hyppäsin sinne. Mitä se on? Siinä. Siitä eteenpäin, siinä, avilla. Usa! Vittu. Tai onks se ku episodi tuo näyttikö se kuoli? Vittu mä pelästyin. Okei, shot taas autolla. Joo. P-hoppaa. Nohe. Vittu, kato mun peo. Siin pitää vaan painaa D-tä ja... Tota, ui saatana! Jees. No sinne meni. Kämpätään taas koko ajan, ei lähetä mihinkään. Sitten me jätään muuta seinällä. Oi. No mä menen tähän näin. No se granaati ilmassa. Ilmanen granaati. Ui saatana, mä tapoin itteni melkein. Mä oon tässä, niin ei tiedä mua. Ei muakaan. Mä en sitten tätä kärryä, mikä liikkuu. Tää mun spray auttaa mua. Toikin. Noni, tuleeks se? Se tulee. Ammu se. Se on siin. Ihan varmaan saattaa varmaan sulta se. Ei. Oh-oh. Elämä. Ei näy. Okay. Me ollaan hainuut. Onks sulla CSGOta? Ei oo. Aina katia. Mäkin. Mä saan kaikki. Tuleeks sieltä? No niin, nyt mennään. Varo! Oli siellä joku. Siin vedäs. Onks saunassa? Saunassa. No niin. Ohoi vittu, mene siinä. Mene äkkiä. Yes. Mä äkkiä pelänttää, tai siis umpelänttää. Mä sain tommosen jutun. Saavutuksen. Okei. Kakski. GG. Mennään hei automaattisesti vaikka saunaan. Okei. Mä saunaan. Tuu saunaan. Joo, mä en oo siellä vielä läheskään. Okei, sieltä tulee jo. Tulee porukka, mä heitän granaatin. No, noni, sauna, lämmittele vähän. Jes, mä oon tossa kiukaalla. Me kuollaan. Kato. Vähän tää näyttää hienolta. Me kuollaan, me ammutaan seinän läpi. Mä menen tähän. Ja mä oon tässä kiukaan päällä lämmittelemässä. Hei, mä laitan muuten lasin päällä. Mistä se meni? F. No mulla ei toimi se kirja, niin mulla on H. Ai joo. H. Saatana. Tuolla on meidän... Yks enää. Siellä on yks enää. Joo, mä lähden. Se on joku avityyppi. Se ampuu tuolta. Kuoli. Vittu, tää on mun ampuminen lakaa. Mulla ei toimi aukki tässä pelissä. Toimiks sulla? Mikä? Auk. Mikä se on? Assault rifle. Tai en mä tiedä, onko se tässä pelissä rifle. Ei saatana. Tuu autolle. Autolle. Joo. Onko se tää? Sieltä tulee avi jätkä. Mulla on 5-7 enää. Mulla on 74. Oh, kaikki kuoli. Ui saatana. Ai vitsi mun enää.